Siis kuulut, terve. Mitä ikään kuuluu, eikö? No, päivän aikana. Nyt on viikko, nyt viikko, nyt on sunnuntai jo. Ja kaikille hyvää sunnuntai kaikille sinne. Ihmiset kuulee kattoo sunnuntai ja kattoo sitten nyt tätä. Tää on me pienenä vilopaikka ja pitkään ja enää vilopaikka aika pitkään. Ja vilopaikka mä otan pois. Mä pystyn pitämään, mä haluan pitää. Mitä vilopaikka mä en pidä? Joo. Nyt on tullut liigapeli alkanut. Jypillä menee hyvin Jypillä. HIF on voittanut, HIFkin voittanut 2 kertaa Jypiin. Ei vittu, vähän soi. HIFkin on hävinnyt Jypille 2 kertaa. JYP on voittanut HIFkin. JYP on voittanut HIFkin 2 kertaa, joo. Kotipeleistä ja vierapeleistä. Ei hyvin menee, Jypillä menee ja hyvin menee Jypille. Katso, nyt tiitaa mitä Jypiä käy. Jyp vaikka... En muuta, mä en ratata tätä näin. Okei. Mutta hiisi, Jypiä mennään hyvin Jypille. Mulla mennään hyvin itellä. Mulla on töitä. Ja nyt veneellä. Veneellä kohtaa mopo on huollossa. Mä ajan moottorveneen ajamaan nyt tätä vähän aikaa moottorveneen vielä tässä. Mopo on huollossa tulee, niin vilopäkkiä tulee. Mopo on vilopäkkiä sitten. Taas vilopäkkiä. Mutta mä yritän katsoa nyt tänään ja huomenna, mitä mä saan vititetty tuon pro-kamalla ja veneeseen keulaan johonkin. Niin saatan nähdä vähän veneen ajalla. Mut silleen, että mitä sä haluat muuta haluttiin rikkaa sinne, mitä kommentoja haluttiin, mitä muuta haluttiin. Niuta. Se päätä vähän, jälkeen päättää sen. Entä pieni pitkää vilopaikkaa nyt tietysti? Teille. Ja toivotaan nyt ens voittaa se pokaali sitten ensi vuonna. Viimeinen ensi vuonna katsotaan tuota viimeinen SM Liiga-peli. Kertaan, niin Jyppi saa voittaa pokali. Meillä on sitten bileet sitten. Silloin meidän bileet mökillä silloin voittaa pokali. Mutta ei kotaa, te en voi näkee. Voittaa Jyppi pokali. Se näkee. Mä oon Jypin kannalta itse. Mä Jyppiin ja Jyppiin ja paljon Jyppi. Mä oon Jyppi Jyppäivä. Mä oon seurannut Jyppiä nyt 17 vuotta seurannut Jyppiä. Ja nyt Jypillä on hyviä pelaajia nyt tänä vuonna, hyviä pelaajia. Katsotaan miten Jyppi lähtee seuraa, Jyppi, niin mitä Jyppi tekee. Live lähtee Jyppi, tulee kyllä, ja on Jyppi. Tulee vielä. Mutta ihan kaikki mitä haluatte rikkaa sinne rikkaa mulle, mitä haluatte. Kommentoi, mitä haluatte. Hierarkiaa. Eli mitä te haluatte, mitä mä kuvaan, mitä te haluatte vilopäkkä multa haluatte, mitä vilopäkkä haluatte, Jypiltä. Haluatte Jypiltä vilopäkkä, haluatte jotain vilopäkkä Jypiltä, mitä haluatte vilopäkkä, niin kello on 2 yöllä. Kuvataan tässä vielä, nukutaan. Eli nukutaan kohta, mennään nukkumaan, herätään. 11.12.13 maissa herätään. Eli teille kaikille. Miten haluatte muuta haluatte vilopäkkiä haluatte mitä mä teen? Se pääkätähtyä. Joo, enempää vittu kertoo teille mitä haluatte vilopäkkiä teette, mitä vilopäkkiä teette. Jos haluatte välttää Jypin peliin, niin minä en lupaa siihen hommaan yhtään enää. Mä en pysty ottaa Jypin peliin ketään. Te joudutte ostamaan leput, joudutte mun kanssa Jypin meni.
Y no perdí en el más y de perdí en el más perdí mi perdí. Mutta joo, näin haetaan, heippa!